Terve kaikille. Minä olen Liisa Väisänen. Minä olen taiteen tutkija. Huomasin, että Suomessa tällä hetkellä monia ihmisiä ihmetyttää Oulun tuomiokirkkoon hankittu teos, Taivaanrannan maalari. Niin ajattelin tarjota teille taidehistoriallisen näkökulman siihen kyseiseen teokseen. Tässä on taiteilija Sampo Kaikkonen, joka sen on maalannut. Ja sitten se teos on tuossa taustalla, joka nyt paljon ihmisiä ihmetyttää. Katsotaan vähän sitä, minkälaisia edeltäjiä taidehistoriassa tällä teoksella on, eli mitkä on ne viittaussuhteet taidehistoriallisesti, jotka tässä teoksessa voidaan nähdä. Sen takia pyydän, että nyt joku katsotte tätä kyseistä teosta, niin kiinnittäkää huomionne esimerkiksi noiden henkilöhahmojen värien vaihtoon, eli siinä on ylöspäin mennessä, niin siinä on tuommoisia henkilöhahmoja, joissa ei ole enää värejä. Sitten nämä alempana olevat henkilöt on sellaisia, joissa on värejä. Ja sitten tietysti toi ympyrä, mikä siinä näkyy. Toi on ehkä aika helppo lukea, eli me näemme, että siinä on tosiaan ihmisiä, jotka ovat siirtymässä toisenlaiseen todellisuuteen. Mutta katsotaan tosiaan taidehistoriallisesti, mitä edeltäjiä tämän tyyppisellä ilmaisulla on. Ajanpyörä, se joka tuossa on hyvin keskeisessä, niin se on tietysti semmoinen tärkeä edeltäjä. Tässä on kuvissa kaksi esimerkkiä. Nämä on monta sataa vuotta varhaisempia, mutta viitteet on tietysti selvät näihin. Tuossa vasemmanpuoleisessa niin se on Sienan tuomiokirkon lattiakuva, ja siinä näkyy se ajan ympyrä tosi selkeästi, ja me näemme, että ne ihmiset ovat siinä ajan ympyrässä kiinni. Toi ajan ympyrä kaiken kaikkiaan, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on asioita, jotka toistuu tässä maanpäällisessä elämässä. Toisin sanoen meillä on vuodenajat, jotka vaihtuu, eli kevät ja sitten sitä seuraava kesä ja niin edespäin. Sitten meillä on päivät ja yöt, jotka seuraa toisiaan. Ja sitten tietysti kirkkovuoden kannalta, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on vaikka joulu joka vuosi. Eli meillä on toistuvia elementtejä. Ja tämä pyörä tietysti sopii semmoiseen ilmaisuun tosi hyvin. Tässä ajanpyörässä, jonka näette, niin siinä sitten on ihmisiä, jotka ovat siinä ajassa kiinni. Ja toi, mikä nyt tuossa uudessa teoksessa on, niin siinähän me näemme, että ne ihmiset ovat siirtymässä ajasta ikuisuuteen. Eli ajan pyörä jää taakse, koska he menevät kohde ikuisuutta. Tuossa on alkuileijasta Italiasta olevan romaanisen keskiaikaisen kirkon ajanpyörän yksityiskohta. Eli näemme sellainen, että ne ihmiset on siinä ajanpyörässä, myöskin esimerkiksi alastomina, niin se on asia, joka on tyypillisesti kuulunut kirkkotaiteeseen jo keskiajalla. Sitten tietysti juuri se ajasta itse ikuisuuteen siirtyminen ja se, mikä nyt näyttää puhuttavan kaikkein eniten, on toi alastomuusasia. Alastomuutta on kuvattu aina kirkoissa. Ja se on hämmästyttävää, että sitten siihen suhtaudutaan joka kerta kuin uutena asiana. Hugo Simberi alastomat pojat Tampereen tuomiokirkossa aikoinaan, niin se tuntui isolta skandaalilta. Ja mitä nyt on huomannut, niin tässä puututaan myös siihen, että nämä ihmisethän on alasti. Ehkä enemmän kuin siitä, että ihminen on alasti tai ei, niin kyse on siitä, miten ihmisen alastomuuteen suhtaudutaan. Eli tietysti palataan silloin jopa siihen luomiskertomukseen. Siellähän Eeva ja Aatami oli alasti, kunnes sitten se viattomuuden tila häviää ja he peittää itsensä viikunanlehdellä. Ja tämä Michelangelon Sixtiniläiskappelin maalaus viimeisestä tuomiosta, niin tämän kanssa on aikoinaan käyty sitä ihan samaa keskustelua. Michelangelo ehdottomasti maalasi kaikki hahmonsa alastomiksi. Ja tyypillistä on ollut myöskin se, että kun ihmiset nousevat haudoistaan, niin kyllä heidät kuvataan viimeisessä tuomiossa alastomina ihan läpi koko keskiajan. Oikeastaan kun tullaan sinne 1500-1600-lukujen vaihteeseen, niin meillä alkaa sellainen puritanismin aalto, joka muuttaa enemmänkin ihmisen suhtautumista alastomuuteen, mutta kirkkotaide on kuvannut alastomuutta hyvin varhaisessa vaiheessa jo. Ja tämä semmoisen tavallaan puritanistisen ajattelun uhriksi taideteoksena joutuu tämäkin. Eli Michelangelo oli tosiaan maalannut henkilöhahmonsa alastomiksi ja sitten myöhemmin, ei hänen aikanaan, vaan myöhemmin sitä alettiin pitää jotenkin skandaalinomaisena ja silloin laitettiin maalari tekemään vaippoja näiden henkilöhahmojen päälle. Ja kuten näette, niin
siellä on tosiaan näitä ihmisiä, jotka nousevat sieltä haudoista alhaalla. Sitten siinä on Kristus, joka on keskellä, hänenkin päällä on vaippa. Mutta sitten meillä on joitain hahmoja, jotka ovat ilman näitä peittäviä vaippoja. Mutta se on tosiaan asia, joka on tehty niihin jälkikäteen, että ne ei ole kuulunut tähän alkuperäiseen teokseen. Ja kertoo enemmänkin ihmisen suhtautumisesta alastomuuteen ja siitä muutoksesta, mikä siinä tapahtui siellä 1500-1600-lukujen vaihteessa. Sitten semmoinen edeltäjä, joka näkyy siinä väri ja värittömyys. Tässä on El Greco-taiteilijan teos, se on Toledosta olevasta kappelista, Organsin Greivin hautajaiset. Tässä on siis taustalla ihan sellainen, että jo kauan ennen El Greco, muutama sata vuotta aikaisemmin, oli ollut semmoinen kreivi, joka oli valtavan suuri hyväntekijä, ja sitten jäi elämään ajatus siitä, että silloin kun hänet haudattiin, niin olisi tapahtunut ihme, jossa hänet tultiinkin suoraan nostamaan ylösnousemusruumiina taivaaseen. Ja siinä tosiaan alhaalla, missä näette, on se, että häntä lasketaan hautaan. Sitten ihan ylimpänä keskellä te näette, että siellä on Kristus, joka on siellä taivaassa. Ja sitten tämmöinen ylösnousemusruumis ja sen kuvaaminen tämmöisenä henkiolentona, niin se on nyt tässä keskellä. Eli tämä, mitä tämä enkeli pitää kädessään, se on se uudesti syntynyt ihminen, joka on tietysti tämä kuollut maallisesta elämästä oleva ihminen, joka on tuossa alhaalla. Sitten hänestä tulee tuommoinen väritön uudesti syntyminen. Eli selkeä viittaus tai samanlainen, ei ehkä viittaus, mutta samanlainen tapa kuvata henkiruumiita värittöminä, niin näkyy tuossa teoksessa. Ihan viimeisenä ajatuksena liittyen juuri tuohon alastomuuteen ja sen hyväksymiseen tai siihen, että sitä ei hyväksytä, niin ottaisin tällaisen esimerkin. Toi vasemmalla puolella oleva, se on tuommoinen kaksipyrstöinen merenneito, ja tuo kaksipyrstöinen merenneito, niin sitä on aika paljon käytetty kirkkotaiteessa, piispan taloissa, luostareissa, kirkoissa näkee tosi paljon tämän tyyppisiä. Tämä on 1200-luvulta tämä reliefi, eli kohokuva. Ja siinä on idea, kun tämmöisiä kaksipyrstöisiä merenneitoja kuvattiin, oli se, että ihminen on itse vastuussa siitä, tekeekö hyvää tai pahaa, ja sen takia ne pyrstöt on juuri noin siinä sivuilla, ja hän pitää niitä käsissä, eli ihmisen vapaan tahdon kuvaaminen. Sinä teet ne päätökset, teetkö syntiä vai koet, niin se on se sanoma kirkollisissa rakennuksissa läpi koko keskiajan. Sitten tullaan paljon myöhempään aikaan, eli 1960-70-lukujen vaihteeseen. Silloin on syntynyt Amerikan Yhdysvaltoihin sellainen kahviyritys kuin Starbucks. Ja he nyt otti tämän kaksipyrstöisen merenneidon tunnuksekseen sen tähden, että he ajatteli niin, että kahvi tuodaan ulkomailta, ja sitten keskiajan jälkeen tuo kaksipyrstöinen merenneito, niin se oli yleistynyt myöskin laivojen keulakuvina. Et sitä käytettiin tosi paljon. Sehän sopii hyvin, kun se laivan keula ja sitten molemmin puolin lähtee nuo pyrstöt. No, he otti sen omaan lokonsa, ja alun perin he teki hyvin samanlaisena kuin mitä näissä keskiaikaisissa kuvissa on. Mutta se 1960-luvun lopun amerikkalainen ilmapiiri huusi ihan kauhuissaan sitä, että kauheeta, tossahan näkyy häpy. Ja sen takia he joutuivat rajaamaan sen näin ylös. Eli se ensimmäinen versio oli tuommoinen keskiaikainen, missä häpy näkyy, ja sitten se rajattiin hyvin nopeasti sen julkaisemisen jälkeen tällaiseksi, missä häpy ei näy. Ja silloin juuri niin se, että se on tavallaan alastomuus on kelvannut keskiajan kirkoille ihan mainiosti, mutta 1960-luvun lopun amerikkalaiseen yhteiskuntaan alastomuus ei sovi. Ja tämän halusin tuoda vain esimerkkinä siihen keskusteluun ihan taidehistorialliseltakin näkökulmalta, että ei ole aina kyse taiteesta eikä ole välttämättä edes teologiasta, vaan kyse on sen aikaisen yhteiskunnan suhtautumisesta alastomuuteen, ja nähdäänkö se jotenkin paheksuttavana vaiko ei. Toivottavasti tämä on teille uusia ideoita suhtautumisessa siihen uuteen teokseen, joka siellä on, ja että näkisitte ne taidehistorialliset takaumat, jotka siellä on. Kiitoksia, kun seurasitte. Hei vaan!